No niin, morjesta. Kyseltiin vähän tosta traktorin tai ylipäätänsä tuon mettäkaluston esittelyvideoa. Ja mä ajattelin, nyt kun ei justiinsa kerinnyt mettään, niin mulla on tässä vähän niin kuin aikaa olisi tehdä pieni pätkä sitten, että minkäänmoisella kalustolla tässä sitten härätään tuo mettäs. Että mä vähän yritän kertoa jotain ja näyttää. Niin katsotaan vähän minkämoinen aparaatti on kyseessä. Joo, eli alustakoneena on tämmönen 6400 Valametti 97 vuosimalli. Ajettu joku 13 000 tuntia, että tuntia alkaa olla. Tällä hetkellä ketjut joka renkaissa ja sitten suolatäyttö. Tuossa näkeekin hyvin rajan, että missä kohtaa niin suola on. Nyt kun keli vähän lauhtuu, niin se on niin joka renkaassa samalla lailla, että 70% sitä täytetään sitten, niin se tekee vakautta tosi paljon. Sitten joo. Sitten ulosotossa on tommonen itse kokasteltu niinku e-poveri ulosottopumppu, mikä ottaa niinku paluuöljystä lisää voimaa sitten uudelleen kiertoon ja sitten tosiaan tuppisovitteet löytyy kuormaa ja sitten kiinni siinä paketissa ja tommonen PMF:n 750 kuormaa ja sitten mulla on nokassa on tuonne vanha 200 litran polttoainesäiliö, se on täynnä sepeliä. Voi olla, että laitan kyllä täyteen betonia ensi kesänä. Niin se tekee aika paljon tonne nokkaan lisää sitä mukavasti painoa, niin ei niin keuliherkästi. On kumminkin painoa. Sitten tulee kuormaa ja painoa paljon ja sitten on vielä tuo sykekoura. Niin. Sitten sykekourana tosiaan tämmönen Haka S2, eli Arpron edeltäjä. 75 senttisellä sykkeellä. Sitten mä oon pari video tehnytkin jo siitä. Vähän remonttia ja vähän yritetty mettäskin jotain hääritä sen kanssa. Se on ihan tuntunut toimivalta kamppeeta kyllä. Ja sitten täällä hytissä sisällä on tosiaan Grammerin ilmapenkki, jälkeenpäin hommattu. Sitten siihen on vaan niin alkuperäisiin käsinojiin, niin mä oon siihen tehnyt sitten näille kuormaajan hallintaviivuille. On tehnyt sitten paikat. Niin ne on ihan kohtuu hyvät käyttää siinä. Näihin mä laitan vielä telttapatjaan, sitten liimailen. Ne on vähän lämpimämmät, sitten tuo rauta kumminkin vähän viileitä sitten ja nyt kun mennään tähän istuskelemaan, niin tosiaan tässä on sitten ne ton Arpron käyttövivut. Nämä on niin alkuperäiset. Olisi tarkoitus, että saisi niitä jotenkin tähän jotenkin viriteltyä, niin ei tarvitsisi aina erikseen kättä irrottaa tuolta hallintanäppäimeltä. Olisi niin sen puolesta mukavampi sitten touhata, joo. Ja tuolla on sitten tuo Arpron oma tietokoneensa ja näyttö. Siihen saisi sitten tiedot, jos olisi pituus- ja paksuusmittalaite, mutta niitä nyt ei vielä tällä hetkellä ole. Niin saisi siihen sitten tiedot ja tämmöiset johtohässäkät, kaikki kuormaajan sähköt ja sitten tuon Arpron sähköt tulee. Täytyisi vähän siistiä, mutta kun ei niitä viitteisi katkoa niitä johtoja, kun tässä voi jotenkin saada niputettua nätisti. Tosiaan tää on Metso-sarjan, tää siis tuo penkki mahtuu pyöriin tosi hienosti ympäri. Ratti vaan ylhäälle ja se menee niinku kerta pyöräytyksellä sitten ympäri, että
Ei ole niinku sen puolesta mitään probleemia. Että tää on niinku sillain tilava hytti, että tämmöisellä kalustolla tosiaan sitten tätä hommaa niinku yritetään suorittaa. Taakse jo laitteet sinänsä olisi hienot, mutta en tiedä sitten. Hyvin on tuolla tottunut kumminkin ähräämään, että ei ollut sillain mitään probleemia. Tonne katolle mä tein tommosen valo- tai turvakehikon vielä, ettei jos kaatelee puita päälle. Ja sitten mettäs kun risut hakkaa, niin ei mesi nuo hytin kulmat heti. Sieltä tulee sitten vieton keskelle, täytyy laittaa yhdet työvalot sivulle näyttämään sitten, kun se on kumminkin aika paljon sitä, niin kuin tosta kopin ovien kohdalta taaksepäin, niin siihen asti täysin hyvin nähdä ja tämmöisellä aparaatilla. Nyt ei olekaan muutaman päivän kerinnyt mettää ja luntakin tuli 30 senttiä, niin jäi ne vanhat tehdytkin puut kaikki lumen alla, mutta niin täytyy lähteä etsimään sieltä nyt joulun jälkeen. Joo. Ei mitään tämmönen pätkä tästä kalustosta nyt tällä hetkellä. Että katsotaan sitten kun päästään ajamaan, niin sitten mä näytän tuon kärryhomman vielä. Niin mennään näillä. Joo, semmonen traktoriesittelyvideo tällä hetkellä. Mutta ei mitään, hyvät joulut ja uudet vuodet kaikille ja yritetään tässä tehdä lisää videoita. Niin saadaan taas jotain katseltavaa teillekin. Mutta ei mitään, palataan astialle. Se on moro!